Mun nimi on Mikko Kuivamäki. Toimin MSK Kävinsillä huollon ja protovalmistuksen esimiehenä. MSK Kävins on sopimusvalmistaja. Meillä tehdään työkoneohjaamoita muun muassa Valtran traktoreihin. Mun toimenkuvaan kuuluu huollon osalta tällainen päivittäisten asioiden ylläpito. Ajoitan huoltotoimintaa, tilavarausia ja kehitän huoltoa yleisesti muutenkin. Ja sitten proto-osastolla tehtäviin kuuluu asiakkaan ja tuotekehitystiimin kanssa yhteistyössä tällainen tuotteen kehittäminen. Pyritään saamaan tuotteesta niin hyvää, että se voidaan siirtää sarjatuotantovalmiuteen. Ja lisäksi sitten proto-osaston suunnittelutiimin kanssa suunnitellaan tämän tuotteen vaatimat työkalut tuotantohenkilökunnalla. Itsellä ei ollut matemaattiset aineet ehkä se vahvi juttu, mutta tiesin kumminkin jo pienestä asti, että insinööriksi aion itteni lukia. Ja mun mielestä etenkin tällaisessa suunnittelutyössä nimenomaan vaaditaan tällaista luovuutta. Tietokoneella ehdin yleensä istumaan tosi vähän päivän aikana. Eli monesti tuolta tuotannosta tulee esimerkiksi soitto, että meillä on ongelma jonkun koneen kanssa. Sitten mennään huoltoporukan kanssa katsomaan tilannetta paikalle ja pyritään saamaan kuntoon mahdollisimman pian. Ja lisäksi voi olla sitten tuotteeseen liittyviä ongelmia tai sitten sen tuotteen kokoonpanoon liittyviä ongelmia, että siihen halutaan joku työtä helpottava apuväline. Suunnitellaan sitä sitten yhdessä siinä tuotantotekijöiden kanssa. Mun työ on lyhyesti sanottuna pitkälti soveltamista, ongelmanratkomista, keksitään jotakin uutta. Pyritään tekemään hyvästä parasta.